Yhteiskuntamme toiminta perustuu sopimuksiin. On sovittu, että bussit kulkevat säännöllisesti ja pääset ajoissa töihin. On sovittu, että kun soitat palokunnan, se myös tulee. On sovittu, että saat terveydenhuoltoa kohtuullisessa ajassa. Koko elämäntapamme perustana on sitoumusten verkosto, jossa jokainen tekee mitä lupaa. Miten palveluyritykset suoriutuvat asiakaslupauksistaan? Kannattavasti. Jokaisen tehdyn työvuoron taustalla on yleensä aikataulujen ja töiden järjestelyä, riittävä määrä toimivaa kalustoa, riittävä määrä työntekijöitä ja oikeaa osaamista. On otettava huomioon vapaapäivät, lomatoiveet, työaikalain määräykset, sairastapaukset, päivittäiset erikoistilanteet ja poikkeukset. Pelkästään kuukauden työvuorokierrossa eri vaihtoehtoja kertyy astronominen määrä. Miten suunnittelija pystyy huomioimaan kaiken tämän parhaalla mahdollisella tavalla joka päivä? Ei mitenkään. Otimme Numeronilla haasteen vastaan ja päätimme luoda henkilöstön ohjausjärjestelmän vaativille organisaatioille, joille epäonnistuminen vaikeissakaan olosuhteissa ei ole vaihtoehto. Moni ei varmaan kuvittelisi, että veden virtauksella, muurahaisten liikkeillä ja luonnonvalinnan lainalaisuuksilla olisi mitään tekemistä henkilöstöhallinnan kanssa. Käytimme kuitenkin juuri näitä luonnon huippuunsa viemiä ilmiöitä pohjana optimointialgoritmeille, joiden avulla ratkaisemme työvuorojärjestelyn haasteita. Numeron Workforce Management kutistaa viikkojen suunnittelun tunneiksi ja tuntien työn minuuteiksi. Se tarjoaa työkalut, joilla töiden suunnittelussa voidaan ottaa huomioon parametreja tehokkuudesta työtyytyväisyyteen. Se tarjoaa näkyvyyden koko organisaatioon konsernitasolta tiimitasolle, jokaiselle tarpeidensa mukaan. Kun haasteenasi on ylläpitää laadukas palvelutaso ja korkea työtyytyväisyys, sen avulla parannat kilpailukykyäsi samalla kun pidät kiinni sopimuksistasi. Niistä, joita ilman yhteiskuntamme ei toimisi.